kotimaisia Iskelmää. Reaktori. Kyllä olen tällä hetkellä poikkeuksellisen onnellinen. Pitkästä aikaa. Kari Tapiosta. Ilmaiset rinksut on aina kivoja. Yritin vokotella kielten opettajaa treffeille keskustelemaan koetuloksista kanssani koulun jälkeen. Olisin varmasti Jeesus, tietääkseni kävelikö hän todella vetten päällä. Johnny Cash omin sanoin oli erittäin mielenkiintoinen. Sain paljon hyviä vinkkejä siitä omia esiintymisiä koskien ja kiertueita ja muutenkin mielenkiintoisen elämäkaveri elänyt. Kitaran soittamiseen ja kaikkeen kiva.